Juha-Pekka Söberg, 37 vuotta ehdolla Varsinais-Suomen aluevaalivaltuustoon Kansallisen kokoomuksen listalta. Olen toiminut 13 vuotta yrittäjänä ja olen tradenomikoulutukseltaan. Lähden siitä, että potilas pitää olla kaiken keskiössä. Perusterveydenhuolto pitää ottaa keskiöön, vähemmän byrokratiaa ja hallintoa ja omalääkärimallin vahvistamista enemmän ja tätä hallitusohjelman yksityispalvelujen käyttöä enemmän perusterveydenhuoltoon ja ottaa oppia Virosta ja Alankomaista perusterveydenhuollossa. Eli se, mikä toimii Amsterdamissa, toimii Tallinnassa, toimii myös Turussa. Ja lisäksi meidän täytyy laittaa vähemmän rahaa seiniin ja tehdä konkreettisempia kilpailutuksia palveluista eri palveluihin enemmän ja ottaa kaikki huomioon.